Olen vuosien mittaan kysynyt itseltäni, mikä viime kädessä antaa meille kyvyn olla läsnä tässä hetkessä? Miten uskaltaa olla sellaisena kuin on, levollisesti läsnä nyt? Yrittämättä saavuttaa tai ansaita mitään, yrittämättä lunastaa oikeutta elää. Vastaus on tietenkin rakkaus. Vain rakastettuna ihminen vakuuttuu arvostaan niin syvästi, että hän saavuttaa levollisuuden. Minä riitän, kelpaan, olen hyvä. Vaikka olen keskeneräinen, heikko, tarvitseva, teen virheitä ja erehdyn. Vain rakkaus kykenee vakuuttamaan meidät siitä, että kelpaamme ilman omia ponnistelujamme. Pelkkä ajatus rakkaudesta, filosofia tai uskonto ei riitä, vaan rakkaus pitää kokea. Sen pitää tulla kohti, mennä ihon alle, sinne missä pelko asuu, ja turvattomuus vaanii. Juuri sinne, missä ihminen arjessaan elää elämäänsä.